No niin, me ollaan saatu tänne haastatteluun Teemu Fagballs Hallikainen, joka on valitettavasti nyt lähdössä, joten viime hetkellä saatiin vielä Teemu tänne mukaan. Mitäs Teemu sulle kuuluu? Kuuluu ihan hyvä, että pääsykoeen lukemista ja taas sitten vähän Starre ehtii pelailemaan kohta kesän alusta. Sä oot tosiaan Microna ja Supremasun nykyinen päämies. Mitäs Suprille kuuluu? Suprille kuuluu ihan hyvä, että on vähän treenailtu yhdessä ja erikseen ja sitten on Supri-kuppi alettu vetämään. Tosin nyt on tänään esimerkiksi tauolla, kun on tämä Helsinki GG, että on pyritty ohjaamaan tänne katsojia. Se on ihan hienosti tehty teiltä. Eli onko teillä tulossa mitään LAN-tapahtumia tai tällaisia joskus aikaisemmin ainakin on ollut? Lillukoita suunnitellaan. Lillukka on siis se yleinen lani, mitä on ollut aina kesäisin, että sitä ollaan just suunnittelemassa, että sellaista mahdollisesti on taas. Hieno kuulla. Montako pelaajaa Supri nykyään on? Mikä on tällainen Suprin tila tällä hetkellä? No, chat-ryhmissä on yhteensä semmoinen noin 40 henkilöä, mutta aktiivisia pelaajia on semmoinen noin 10, joiden kanssa pelataan ja keskustellaan pelistä ja ollaan yhdessä sitten pelatessa ja pelin ulkopuolella. Onko Supri edelleen puhas StarCraft 2 tai Warcraft 3, miten se lähti? Onko se Blizzardin RTS-klaani vai onko Supri laajentanut pelivalikoimaa? No alunperinhän meillä, alunperin meillähän oli tuossa CS-joukkue, mutta he on irtautunut, että he on nyt oma joukkueensa ja aika lailla StarCraft-pohjalla ollaan nyt, että tietysti pelaajat pelaa myös muitakin pelejä, mutta StarCraft-klaani me ollaan ihan kokonaan. Okei, mitäs sulla itsellä? Minkälaisia kesäsuunnitelmia sulla on? No mä ajattelin striimailla kesällä nyt, kun saa pääsykokeet tehtyä, niin sitten on hyvin aikaa. Okei, hienoa. Onnea sulle pääsykokeisiin ja valitettavasti joudut lähteä, et pääse meidän hienoon saunaan katsomaan, että onnea pääsykokeisiin. Juu, kiitos.